Näin toinen erä matkaan hyvin kiivyttää kolmosrannalta Julia Jäälinoja. Ottanut siinä jo pari ulkoradan juoksia kiinni. Tulee ensimmäisenä loppusuoralle. Mainiosti myös kuvarahalta Alisa Seiman myöskin torjelijasta, mutta Julia aivan ylivoimalla tällä hetkellä 5 metriä etumatka. Hyvällä rinnalla tyylillä, kovalla frekvenssillä Julia voittoon. Tiukka taistelu kakkosijassa, mutta saattoi olla, että Anni Nurminen Tampereelta pääsi liukas.